Tupellissirenkaat eli sisärenkaattomat tiivistysnesteellä varustetut päällirenkaat yleistyy kovasti ja eikä siinä ihan toimiva systeemi. Mutta mitä sitten tehdään, jakka tulee niin iso vaurio, että se tiivistysneste siellä renkaan sisällä ei pystykään enää paikkaamaan sitä? Morjesta. Tupellissisysteemi on siinä mielessä hieno, että se selviytyy semmoisista pienistä reiistä, jotka joku lasinsiru, kivensiru siihen renkaaseen tekee, jotka rikkoisi jo sisärenkaan, mutta koska täällä pyörii se tiivistysneste renkaan sisällä, niin kas kummaa se hoitaa hommaa ja kuljettaja välttämättä edes huomaa koko asiaa. Mutta mitä sitten tehdään, kun se reikä onkin sen verran iso, että se neste ei enää riitä? Tähänkin pitää tietysti lenkillä varautua. No ensimmäisenä tulee tietysti mieleen, että laitetaan sinne sitten sisärengas sinne päällirenkaan sisään ja moni pitääkin niin kuin vararengasta mukana, vaikka ajaa tupelessina. Mutta muutama pointti siinäkin pitää huomata, nimittäin ensinnäkin kun se rengas on ollut tupeleissa ja siellä on se litku pyörinyt ja toiminut, niin sehän on silloin paikannut ne pienet reijät ja nyt jos sä laitat sinne sisurin, niin siellä saattaakin olla niitä pieniä lasinsiruja, kivensiruja, jotka sitten rikkoo sen sisurin heti kun sä sen sinne pistät. Eli ensinnäkin täytyy katsoa se päällirenkaan sisäpinta, että se on puhdas, jos sä laitat sinne sen sisurin. Mutta se sisurin laitto saattaakin olla sitten jo kynnyskysymys, nimittäin tupelessirengas tupellessivanteelle on erittäin kireä laittaa, jotta se ylipäätään voi pitää ilmaa, niin sen suorittaminen kenttäolosuhteissa saattaa olla ylivoimasta. Eli kannattaa harkita 2 kertaa ennen kuin ottaa tupelessirenkaan pois vanteelta reissun päällä. No, toinen lähestymistapa on sitten, että paikataan se rengas. Ja jos se halutaan tehdä hyvin, niin se paikataan sisäpinnalta. Ihan niin kuin autorenkaakin nykyään paikataan. Sinne löydään sisäpuolelle tämmöinen paikka. Mutta taas tämän tekeminen kenttäolosuhteissa, ensinnäkin sun pitäisi saada se litkusta puhtaaksi se rengas. Ja edelleen sun pitää saada se niin kuin pois vanteelta ja takaisin vanteelle. Siellä kenttäolosuhteissa niin se ei välttämättä ole niin kuin matkan päällä tehtävä juttu, mutta ehdottoman suositeltava ja hyvä konsti laittaa se rengas takaisin niin kuin kestävään kuntoon. Ja katsotaankin tähän väliin, miten tapahtuu päällirenkaan paikkaus silloin, kun se tehdään kunnolla. Jos meillä on niin sanottu vierase sinne tunkeutunut renkaaseen, niin päällirenkaahan voi myös paikata. Siis oli kyseessä sitten sisärenkaallinen tai sisärenkaaton rengas, niin päällirengaasta voi paikata. Toki edellyttäen, että se vaurio ei ole niin paha, että täältä on kudoksia pahasti mennyt ja ylipäätään, että se vaurio on tässä kulutuspinnassa kylkivaurioita, nyt yleensä ei pysty paikkaamaan, se rengas on mennyttä silloin. Tässä päällirenkaan tapauksessa se usein on sen verran iso, että sitä ei tarvitse erikseen merkata, mutta jos se on sen sorttinen, että se sinne häipyy, niin se voi vielä erikseen merkata, että missä se meidän reikä on. Ja sitten semmoinen pointti, että päällirenkaaseen tarkoitetut paikat on erilaisia kuin sisärenkaaseen tarkoitetut. Eli Tip-Topilla, joka nyt varmaan on yleisin valmistaja, niin ainakin nämä on sinireunaisia, nämä päällirenkaan paikat, kun sisärenkaan paikat on punareunaisia ja niissä on muutakin eroa kuin väri. Eli se tärkein pointti on se, että sisärenkaan paikkahan venyy sen mukaan, kun sä pumpaat sinne ilmaa. Mutta tämä päällirenkaan paikan idea on justiin korvata niitä mahdollisesti vaurioituneita kudoksia siinä päällirenkaassa, eli tämä ei veny. Tämä on paksumpikin ja tässä on itsessään sellaisia kudoksia, että kun me tämä tuohon vulkanoidaan tuohon päällirenkaaseen, niin tämän pitäisi tavallaan korvata se renkaan oma rakenne, joka mahdollisesti on vähän päässyt vaurioituun. Todennäköisyys sille, että tämä onnistuu, on parempi tämmöisessä maasturirenkaassa, missä on matalat paineet, johonkin maantierenkaaseen, missä on kovat paineet, niin jos siinä se kudos menee rikki, niin kyllä siihen melkein patti jää. Että siinä tämän patentin onnistumistodennäköisyys on paljon huonompi. Tietysti jos meillä on ollut litkut renkaassa, niin täytyy sisäpinta hyvin puhdistaa, että tämä meidän paikkahomma voi onnistua. Meidän vauriokohta on tossa. Niin siitä vaan karhennetaan samaan tyyliin kuin sisärenkaankin tapauksessa tämä pinta. Vauriokohan ympäriltä. Puhdistetaan pöly pois. Sitten otetaan tämä vulkanointineste. Aukaistaan paketti tällä korkilla ja levitetään tämä aine sille alueelle, mihinkä tuo meidän paikka tulee. Tähän ei suositella koskettavaksi käsin, eli levittää tällä purkilla sen tuohon ja antaa kuivaa muutama minuutti.
Sillä välin voidaan ottaa tästä meidän paikasta tämä taustafolio pois. Ja odotellaan hetki, 5 minuuttia taitaa olla ohje. Ja sitten kun on 5 minuuttia kulunut, niin sitten vaan laitetaan tämä paikka tähän vauriokohdan päälle ja se pitäisi nyt saada sitten mahdollisimman tiiviisti siihen kiinni. Ja sitten tämä muovi pois. Noin, ei muuta kuin kovaa ajoa. Eli oikeastaan meillä jääkin niin kuin tien päällä vaihtoehdoksi paikata se päältä päin. Silloin meidän tarvitsee ottaa sitä pois vanteelta. Lyödään vaan siihen tulppa siihen reikään. Sama systeemi mitä ennen käytettiin autonkin renkaisiin, mutta nykyään niitä ei saa enää autorenkaita sillä lailla paikata. Ne pitää paikata aina sisäpuolelta, mutta pyörään tämä on edelleen validi vaihtoehto. Mulla on tässä pari tuotetta siihen. Idea näissä on molemmissa ihan sama. Tässä on nyt Redin tuote, jossa on 2 tällaista työkalua ja sitten näitä niin sanottuja kamelin paskoja. Väri täsmää, mutta mä oon käynyt Arabian niemimaalla ja siellä kamelit kyllä tuotti papanoita. No, ei takerruta nyt siihen. Tämä on siis tämmöistä erittäin sitkeitä, vähän niin kuin kumia, joka on tämmöisessä tervamaisessa muodossa. Ja pujutetaan se tähän työkaluhaarukkaan suunnilleen puolivälistä. Ja tällä piikillä ja sen karheella varrella ensin karhennetaan tuon reijän seinät ja sitten työnnetään tämä paikkatulppa siihen reikään. Sinänsä tämä Mukoffin tuote ei niin kuin periaatteeltaan eroa. Tässä on yksi ja sama työkalu, joka hoitaa sekä sen karhennuksen että sitten sen läpitunkemisen tuonne reikään. Ja sitten täällä on 2 sorttisia näitä tuluppia pienemmälle reijälle ja isommalle reijälle. Mutta idea ihan sama. Eli 2 työvaihetta. Ensin tämä reijän reunat huonataan tällä vähän rososemmaksi. Tässä on kyllä nyt niin iso tämä reikä, että saa nähdä tukkiiko tämä meidän tuluppa tätä. Ja vaihe 2. Työnnetään tämä tuosta reiästä sisään. Tietysti jos on kapea rengas, niin kannattaa varoa, ettei raavi vanneteippiä. Ja nyt kun se on sillä, että vähän päätä näkyy, niin tätä pitäisi kiertää, jotta sinne muodostuu vähän niin kuin silmukkaa tai solmua tonne renkaan sisäpuolelle ja sitten vetää pois. Näin. Ja tän nyt sitten pitäisi pitää ilmat siellä tai CO2 tässä tapauksessa, jota mulla on mukana. Semmoinen sana muuten hiilidioksidista, että Stansin litkut ainakin sanotaan, että ne ei oikein tykkää hiilidioksidista, eli suositellaan, että jos joudut tähän tilanteeseen ja CO2 renkaan täytät, niin vaihda kotona ilmat. Mukoffin litkut taas sanotaan, että ihan ok käyttää hiilidioksidia niiden kanssa. Vielä vähän pihisee. Pyörittää vielä, että se renkaassa oleva litku sitten tiivistää myöskin ton meidän uuden hienon paikan tossa ja vähän se vielä vajenee, mutta joo, näyttää sieltä litkua tihkuneen ja ei pihise enää, eli homma toimii. Muuten vielä tuosta Stansin tuotesarjasta, niin niillä on semmosia näitä tulppia kuin Dart, joka reagoi sitten heidän litkujensa kanssa. Eli ikään kuin liimaantuu vielä paremmin kiinni sitten tähän sen litkun avulla. Kyllähän tämäkin nyt näytti toimivan, eli litku tiivisti sitten tämän meidän tulpan tuohon renkaaseen. Tämmöinen homma kun tekee tien päällä, niin pääsee kotiin nilkuttaa. Noi tapinpäät saa tuohon jäädä ja kuluu pois, jos kuluu. Kotona sitten voi arvioida, että onko tämä lopullinen ratkaisu vai pistetäänkö ne semmoinen sisäpuolinen paikka, mikä äsken katsottiin, vai vaihdetaanko koko rengas uuteen, mutta pääset ainakin kotiin. Mutta kiitos kun katselit tämän videon, laita peukku ylös jos tykkäsit, kaverille jakoa jos tuntuu, että hän olisi tälle tiedolle käyttöä ja ilman muuta kommentteihin, jos sulla on vielä tähän jotain lisättävää. Nähdään taas ensi viikolla. Moi moi! Ei muuten ihan helposti rikkoudu tämmöiset renkaat. Vaati vähän yritystä, että mä sain sen puhkottua.